Moikka, täällä Miska. Ja Roosa. Ja me ollaan nyt Päivälehden museossa, johon on avattu aivan upea Akuankka-näyttely. Kyllä. Ja tämä näyttely on tosiaan täällä avoinna 24.10. asti 11.5. joka päivä vapaalla pääsyllä. Eli tänne kannattaa ehdottomasti tulla tsekkaamaan, minkälainen paikka tää on. Ja nyt me tehdään tämmönen pikku sneak peek-kierros, että mitä kaikkea täältä löytyy. Mennään tsekkaamaan. Jep, mennään katsomaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Ensimmäinen Akuankka-lehti ilmestyi Suomessa joulukuussa 1951, ja siitä lähtien Suomi on ollut sinnikkää räpyläjalan valtakuntaa. Nyt Päivälehden museossa pääsee tutustumaan Akuankan historiaan ja samalla hyppäämään fyysisesti mukaan aitoon ankkatarinaan. Tässä Aki Hyyppä, Akuankan päätoimittaja. Tervetuloa Ankkalinnaan. Tämä on historiallinen hetki. Tämä on maailmassa ensimmäinen kerta, kun pääsee kävelemään sarjakuvan sisään ja kävelemään seikkailun läpi ihan itse. Täällä pystyy samalla tutustumaan Akuankka-lehden historiaan, koko 70-vuotiseen mahtavaan taipaleeseen, kivan lukemisen, hauskojen hahmojen kanssa. Tervetuloa, nähdään museossa!